Tervetuloa kaikille tähän meidän Saavuta yleisöt yhdenvertaisesti mukaan -hankkeen webinaariin. Ja tätä hankettahan hallinnoidaan täältä Oulun kulttuuritapahtumayhdistyksestä. Me ollaan ehkä tunnetumpia Oulun juhlaviikoista, järjestetään sitä, ja sitten meillä on tämmöisiä erilaista tapahtumakentän kehittämistoimintaa. Ja mun nimi on Minea Taivalaho ja olen tämän hankkeen koordinaattori. Ja me tavoitellaan tässä meidän webinaarissa tämmöistä avointa keskusteluilmapiiriä ja turvallisempaa tilaa jakaa vaikeitakin asioita ja epävarmuuksia nyt tähän saavutettavuuteen liittyen. Ja tässä nostin meidän turvallisemman tilan periaatteista muutamia sanoja tähän, eli kunnioitetaan toisiamme, ei tehdä oletuksia, kuunnellaan, opitaan ja ennen kaikkea rentoudutaan tämän asian ja aiheen parissa. Tänään me tosiaan keskustellaan yleisön osallistumisesta ja toisaalta siitä, että mitä toiveita yleisöllä on kulttuuritapahtumille. Ja mä annan puheenvuoron Minna Keräselle. Tervetuloa tosiaan Saavuta-hankkeen 4. webinaariin myös minun puolesta. Olen Keräsen Minna ja työskennellyt nyt tässä Saavute-hankkeessa kehittämässä tapaa, jolla voidaan osallistaa kulttuuritapahtumien yleisöjä siihen tapahtuman kehittämiseen. Eli tässä nyt hieman webinaarin kulusta. Eli alkuun otetaan tuommoinen pieni alkulämmittely, eli pääsettekin itse heti kättelyssä puhumaan, valmistautukaa siihen. Ja sitten ruvetaan heti sen jälkeen katsomaan tuota meidän yleisöraatia, eli minkälaiset 2 tapaa meillä on tähän yleisön osallistamiseen kehitetty. Esittelen vähän tarkemmin sitten tavan 1 ja tavan 2, jotka ovat, no tuossa nyt lukee vähän väärin, että luova työpaja ja tuottajatapaaminen sekä tapahtumavierailut, niillä on paljon hienommat nimet oikeasti. Sitten lopuksi otetaan vähän yleisön terveisiä vielä, koska sehän on tämän webinaarin nimikin, terveisiä yleisöiltä. Ja sitten esittelen teille myös muutaman sarjakuvan, joita meillä on näissä yleisötyöpajoissa tehty. Ne ovat hyvin kauniita. Ja sitten ihan lopuksi saa vielä esittää kysymyksiä ja otetaan vähän keskustelua. Minäkin saatan esittää teille vielä kysymyksiä sitten lopuksi. Sitä pitemmittä puheitta niin mennään tuohon meidän alkulämmittelyosuuteen. Eli palautan nyt mieleen joku sellainen tilanne, joka on käynyt kulttuuritapahtumassa, joka on tehnyt siitä vierailusta jollakin tavalla haastavaa tai jopa mahdotonta sinulle. Eli tämä voi olla tapahtunut siis siellä kulttuuritapahtumassa itsessään tai sinne mennessä tai vaikka sitä sinne menoa suunnitellessa. Tai sitten sellainen joku tapahtuma, mikä on tehnyt sulle olon, että sä oot vähän niin kuin väärässä paikassa nyt, että kala kuivalla maalla. Ja voit nyt miettiä tätä hetkisen ja sitten puheenvuoroa pyytämällä, kättä nostamalla, kertoa siitä kokemuksesta ääneen tai sitten kirjoitella tuonne chattiin. Ja ei tarvitse nyt kaikista kipeimpiä, rankimpia muistoja tässä tietenkään alkaa kaikkien kanssa jakamaan. Se voi olla joku hassukin tilanne, tai sitten se voi olla joku tilanne, jonka sä oot huomannut, joka ei ole tapahtunut siis sinulle itsellesi. Ja voit ajatella kulttuuritapahtumaa nyt aika laajana käsitteenä, eli ei tarvitse olla välttämättä konsertti tai oopperassa käynti, vaan voi olla ihan elokuvissa käynti, juhlissa käyminen, taidenäyttelyssä tai jossain kulttuuriharrastuksessa käyminen, käsityökerhossa käyminen, niin sekin voi olla kulttuuritapahtuma. Ja sinne on tullut heti chattiin vissiin viesti. Haluaako Minea lukea sieltä sen ääneen? Joo, täällä on menty toimittajana tekemään juttua Tuska-festivaalista ja erotuttu ulkonäöllä, mutta onneksi oli kamera mukana, niin oli rooli päällä. Kiinnostava tämä rooli päällä ajatus. Hyvä. Se on totta, jonkun roolin suojissa on paljon helpompi tehdä semmoisiakin asioita, mitä ei niin kuin normaalisti tekisi. Silloin tietää, että mä nyt suoritan tässä tätä tehtävää. Chattiin oli taas tullut pari. Haluaako Minea lukea? Haastavaa on yleisesti ottaen se, jos tuntee olonsa ulkopuoliseksi, ei joukkoon kuuluvaksi, yksin tilaisuudessa, jossa ei tunne ketään ja on uudessa paikassa. Sitten täällä on, että minulta kysyttiin Heavy-keikalla, että pidänkö oikeasti tästä musiikista. Elokuvafestivaalilla ulkomailla oletin, että näytöksissä olisi englanninkielinen tekstitys
ja jos ei muuta mainita, mutta eipä ollutkaan kaikissa ja elokuvan seuraaminen ilman ymmärrettävää kieltä oli aika hankalaa. Aistiherkkänä ja arjesta kuormittuneena menin viime kesänä kesäteatteriin rentoutumaan. Kesäteatterin äänet olivat niin kovalla ja esitys muutenkin vauhdikas, että palasin sieltä entistä kuormittuneempana. Sitten täällä on Auralla käsi pystyssä, niin kerro vaan. Joo, moikka vaan Aura Linnapuomi Kulttuuri- ja kaikille palvelusta. Mä otan puheenvuoron, kun on matkalla töihin, niin vaikea kirjoittaa. No mulla on semmoinen kokemus, että olin pienen lapsen kanssa konsertissa, joka oli suunnattu pienille lapsille. Se oli tämmöistä kulttuurikummitoimintaa ja lapseni ei pysynyt paikallaan ja sitten mulle tuli vielä vähän niin kuin ohjeistettiin, että sitten voi mennä välillä tuonne toiseen tilaan rauhoittumaan, että vartijat päästään ovesta ulos. Ja sehän on sinänsä hyvä, että on semmoinen olo, että voi liikkua siinä niin kuin tilojen välillä, mutta silti mä olisin mieluummin vaan pysynyt siellä konsertissa sen liikkuvan lapsen kanssa, enkä lähtenyt niin kuin vienyt häntä siitä tilanteesta pois. Se jäi aika paljon niin kuin askarruttaa ja harmittaa. Kiitos Aura. Sitten vielä palataan chattiin. Olen ollut joskus seminaareissa, jotka järjestetään uutuuden kiiltävissä tiloissa. Osallistujina paljon pukumiehiä tai meikattuja jakkupukuihmisiä. Silloin tuntuu, että menee ihan eri maailmaan, kun itse hiihtää yleensä villasukissa ja rennommassa asussa töissäkin. Kyllä. Sitten on toinen kommentti. Olen ollut kerran eräässä tanssiesityksessä, jonka aikana paikalla olleesta nuoremmasta yleisöstä syntyi häiriköivää ääntä ja käytöstä. Se häiritsi sekä muuta yleisöä että esiintyjiä. Esitysten häiriköinnistä on puhuttukin nyt lähiaikoina muun muassa Taidetestaaja-hankkeen osalta. Sitten vielä, kun hyppää uuteen genreen, oli kyse esim. Musiikkikonsertista tai esittävästä taiteesta, on vaikea tietää milloin voi tai ei saa antaa väliuploadeja tai muuta sellaista. Ensimmäinen klassinen musiikin konsertti esimerkiksi mielessä. Kyllä. Sitten täällä on Markolla kommentti tulossa. Kerro vaan. Joo, mä voisin kertoa, että oikeastaan loppupeleissä tämä kokemus oli ihan positiivinen, mutta se olisi voinut olla jotakin muutakin. Nimittäin me oltiin tuossa joku viikko sitten pari ystävän kanssa teatterissa. Ja meidän ensimmäinen idea oli se, että me oltaisiin varattu niin kuin 3 paikkaa sitten niin kuin eturivistä, että me nähdään hyvin sinne lavalle. Mutta sitten ne olikin jo loppunut ne eturivin paikat ja me jouduttiin sitten ihan takimaiseen riviin. Ja se sitten ensin vähän niin kuin harmitti, että kun sinne taakse jouduttiin, mutta sitten kun ei oltu käyty sillä paikassa ennen, niin sitten havaittiinkin, että se takarivi oli oikeastaan ainoa paikka, mihin me ylipäätään oltaisiin päästy istumaan, koska siinä ei ollut kaiteita niissä portaissa, jotka meni sinne alemmas riveille niin kuin sitä keskeltä sitä salia. Eli oikeastaan tässä oli sitten niin kuin kuitenkin sitten onnettomuus tässä meidän teatteri on matkassa sitten, että takarivi oli oikein mielestäni ihan oikea paikka kuitenkin loppupeleissä. Kiitos. Mä voin ottaa tästä nyt puheenvuoron sitten. Kiitoksia, kun jaoitte nämä kipeät muistot tässä muiden edessä. Eli tämä oli itse asiassa sellainen tehtävä, jota me myös näissä kevään aikana järjestetyissä työpajoissa teetettiin meidän yleisön edustajilla. Ja mun yksi oma muisto, jota mun nyt ei edes tarvitse tässä jakaa, mutta jaanpa silti, oli, että mä olin festareilla käymässä Ilosaarirokissa vuosia sitten, ja me oltiin otettu sieltä semmoinen paikka, meillä oli yksi tosi lyhyt meidän ystävä mukana siellä, ja me otettiin sellainen paikka, missä meni niin kuin sähkökaapeli just siinä kohdalla, ja siinä oli se ärsyttävä koroke, jossa kukaan ei ihan varmasti halua seisoa, niin me mentiin siihen, että me saatiin sille lyhyellekin ystävälle niin kuin näköyhteys sinne lavalle, ja kaikki meni ihan hyvin, kunnes sitten yhtäkkiä siihen meidän eteen niin kuin oikein änkes semmoinen naisoletettu henkilö, jolla oli valtavan kokoinen hattu sen päässä. Ja se rupesi siis heilumaan ja hyppimään siinä aivan vauhkoontuneessa tilassa. Ja niin kuin, kyllä keikalla saa heilua ja hyppiä, mutta se alkoi jo olla niin kuin melko vaarallista, että se töni ja törmäili siellä kaikkiin muihin ihmisiin. Ja sitten sen hattu myöskin esti meiltä näköyhteyden sinne lavalle. Niin se oli vähän semmoinen tympeä, kun oltiin just etitty täydellinen paikka meille, että me kaikki nähdään, niin sitten hattupää tulee siihen heilumaan meidän eteen. Mutta kiitoksia tosiaan vielä näistä
tärkeistä tarinoista. Mennään sitten eteenpäin. Eli tässä kevään aikana tosiaan kehitettiin näitä tapoja yleisön osallistamista varten, ja tämän kokonaisuuden nimeksi tuli lopulta yleisöraati. Ja tosiaan no Saavuta-hankkeesta mä en rupea tässä nyt ihan hirveästi kertomaan, koska Minea siitä jo kertoikin, mutta meillä siis tosiaan oli kehitettävänä toimintamalli yleisön osallistamista ja kuulemista varten. Ja se oli mun tehtävä tässä kevään aikana ja sitten Minean ja minun tehtävä, ja se oli osa minun ylemmän ammattikorkeakoulun tutkielmaa. Ja meitä työskennellyt tässä niin kuin 2 henkilöä silleen kevään ja kesän ajan. Alun perin mietittiin sitä, että meillä olisi tässä yksi kokonaisuus, eli sellainen työpajasta ja sitten tapahtumavierailusta koostuva kokonaisuus, jossa samat henkilöt käy sekä nämä työpajat että vierailut. Mutta sitten me todettiin, että nämä työpajojen ryhmät saattoi olla jopa yli 10-henkisiä, ja meillä oli sitten pieni pelko siitä, että nämä tapahtumavierailut ikään kuin leviävät käsiin, jos meillä lähtee yli 10-henkiset ryhmät sinne vierailemaan, niin päätettiin sitten tehdä siitä 2 erillistä kokonaisuutta. Ja ne on myöskin vähän erilaisia siinä, että millä tavalla niissä kerätään tietoa ja minkälaista tietoa niissä kerätään. Se ensimmäinen on vähän semmoinen niin kuin henkilökohtaisempi, luova työpaja, luovat työtavat siellä käytössä, ja sitten saadaan vähän syvällisempää tietoa yleisöltä. Ja se toinen on semmoinen niin kuin enemmän yksittäisestä tapahtumasta, kun tarvitaan tietoa, niin sellaiseen tarkoitukseen hyvä käyttää. Ja meillä ei ollut mitään siis valmiita yhteyksiä yleisöihin, tai mitään kanavia, joiden kautta voi suoraan kysyä, vaan meidän piti rakentaa se tavallaan niin kuin alusta asti tämä malli, niin sitä nyt tässä seuraavaksi päästäänkin esittelemään. Ja näistä voi tosiaan toteuttaa joko molemmat tai sitten toisen vähän tarpeesta riippuen. No niin, eli tapa 1, luovat kohtaamiset. Eli tämä oli sellainen niin kuin 2-osainen kokonaisuus, jossa ensimmäinen osa oli luova työpaja, jossa koottiin näiden osallistujien kulttuurikokemuksia sarjakuvan muotoon. Eli tuo sama kysymys, minkä mä teille tuossa hetki sitten esitin, niin siitä kysymyksestä tulleet vastaukset, niin niistä tehtiin sarjakuvia. Ja sitten sen jälkeen meillä oli tuottajatapaaminen, jossa sitten keskusteltiin joko yhden tai useamman paikalla olevan tapahtumatuottajan kanssa. Ja nämä oli ihan siis live-tapaamisia, että oltiin kaikki samassa tilassa ja saman pöydän ääressä. Ja me haettiin siihen osallistujia avoimella hakemuksella ja sitten jo olemassa olevista ryhmistä tai yhteisöistä. Ja tämä on nyt sitä niin kuin enemmän sellaista yleisön tason tiedonkeräystä, ja sitä voi käyttää käytännössä kaikkien kulttuuritapahtumien kohdalla. Puhutaanpa sitten siitä, että miten nämä luovat kohtaamiset kannattaa rakentaa. Eli ensimmäisenä pitää tietenkin miettiä, että no keneltä sitä palautetta halutaan saada ja miksi. Eli mikä on sinun kohderyhmä toisin sanoen. Eli haluatko tietoa nykyiseltä jo olemassa olevalta yleisöltä vai sitten kenties joltakin aivan uudelta kävijäryhmältä, jota haluaisit tavoitella. Mieti, että millä tavalla haluat työskennellä luovassa työpajassa. Eli onko se sinun työtapa sarjakuva vai sitten jokin ihan muu. Ja tässä webinaarissa mä esittelen nyt tämän sarjakuvan tai tarkemmin sanottuna ruohonjuurisarjakuvan tekemistä. Se toimi todella hyvin ja siitä todisteena pääsemme lopussa näkemään muutaman työpajoissa tehdyn sarjakuvan. Kannattaa luoda ihan rohkeasti kontakteja jo olemassa oleviin ryhmiin ja yhteisöihin. Perustele myös näille yhteisöille, että miksi teidän kannattaisi tehdä yhteistyötä. Anna sen ryhmän hyväksyä sinut sen sijaan, että menisit sinne vähän niin kuin väkisin sekaan. Sitten kannattaa käydä siellä tutustumassa, esittäytymässä etukäteen ennen kuin näitä luovia kohtaamisia siellä alkaa järjestää, koska sitten tulee kuitenkin tutuksi ja on helpompi sitten
tulla sinne työpajaan ja sitten sinne tuottajatapaamiseen, kun tietää jo vähän, että kuka siellä on vastassa. Ja tässä voi olla tosi tärkeä motivaattori se, että saa sen osallisuuden tunteen, kuulluksi tulemisen tunteen nämä osallistujat. Eli se yksittäin voi jo olla tosi tärkeä asia heille. Ja sitten kun olet saanut itsesi tämän yhteisön hyväksyväksi, niin sovi heidän kanssa noin 2 tunnin mittaista tapaamista, jotka ovat nyt siis nämä luova työpaja ja tuottajatapaaminen. Voi olla vähän lyhyisempiäkin, voi olla vähän pidempiä. Vähän riippuu siitä, että minkälainen ryhmä on vastassa. Eli nyt puhutaan hieman siitä ruohonjuurisarjakuvatyöpajasta. Eli siellä ihan ensimmäisenä luonnollisesti esitellään, että kuka on, mistä on tullut, ja kerrotaan vähän siitä työpajan aikataulusta ja tarkoituksesta. Ja sitten hyvin tärkeää on se, että sinne paikkaan luodaan rento ja lämmin ilmapiiri. Eli voi olla hyvä tuoda sinne esimerkiksi tarjoiluja paikan päälle, käydä läpi turvallisemman tilan periaatteet. Ja myös mahdollisuuksien mukaan sellainen olisi hyvä, että tilassa saa liikkua halutessaan vapaasti. Ei olla pidetty mitään yhteistä taukoa, vaan aina jos on tuntunut siltä, niin silloin saa pitää tauon. Tietenkin on hyvä ottaa alkulämmittelyt siinä ennen kuin ruvetaan piirtämään. Se on helppo ja nopea, joku helppo ja nopea piirtokättä ja aivoja verryttelevä harjoitus. Esimerkiksi kulttuurialien. Eli tuossa on muutamat kuvat meidän työpajoissa tehdyistä kulttuurialieneista. Mä selitän hetkisen kuluttua, että mistä näissä on kyse. Niin tämä kulttuurialien on siis sellainen alkulämmittely, että se piirretään tyhjälle paperille ja sitten ohjaaja antaa siellä ohjeet. Esimerkiksi, että jos olet syntynyt alkuvuodesta, niin piirrä alienille pikkuiset silmät, ja jos olet syntynyt loppuvuodesta, niin piirrä sille valtavat silmät. Jos tulit paikalle autolla, piirrä alienille ankanräpylät, jos jollain muulla tavalla, piirrä kalanpyrstö ja niin edelleen. Ja jokaisen osion piirtämiseen annetaan semmoinen noin 15 sekuntia aikaa, ja se siis ajoitetaan. Eli täytyy piirtää aika nopeasti ja hyväksyä se, että virheitä saattaa tulla. Ja sitten ihan lopussa nämä alienit täydennetään, eli tosiaan kun niille piirretään vaan nuo silmät, korvat ja ehkä tuo pyrstö ja siivet, niin sitten lopussa sille voi antaa myös keskivartalon ja nenän ja suun ja muita alienille sopivia ominaisuuksia. Ja sitten työpajan ohjaaja piirtää myös oman alieninsa, ja sen jälkeen mietitään sitä, että mitä haasteita tällainen alien saattaisi kohdata kulttuuritapahtumassa. Se ei ole koskaan käynyt maassa, se ei ole koskaan käynyt todellakaan kulttuuritapahtumassa, niin minkälaisia haasteita ja esteitä tuon näköinen tyyppi voisi siellä kulttuuritapahtumassa kohdata. Niitä aina kirjattiin sitten näiden alieneiden ympärille. Onko siellä pukukoodia, miten se kantaa rahaa, sillä ei ole varmaan henkkareita, kuulosuojaimet ei asetu, se kuuleekin aika huonosti ja valot häikäisee. Ja se saattaa kohdata ennakkoluuloja, koska se on erikoisen näköinen tyyppi. Tämä on semmoinen aika hyvä ja hauska lämmittelytehtävä sitten siihen, kun siirrytään miettimään niitä omia haasteita ja esteitä, mitä on saattanut kulttuuritapahtumassa kohdata. Ja alkulämmittelyn jälkeen ohjeistetaankin sitten sen sarjiksen tekeminen, ja sitten ohjaaja sanoo myöskin sen, että mistä aiheesta niiden sarjakuvien haluaa kertovan. Eli senhän ei ole pakko olla näistä kulttuuritapahtumien haasteista, vaan se voi olla myös jokin muu aihe. Niiden tekemiseen kannattaa varata semmoinen reilu tunti. Toiset tekee paljon nopeammin, toisilla kestää vähän kauemmin, mutta suurin piirtein semmoinen tunteroinen meillä on niihin aina mennyt. Ja ohjeistushan on siinä mielessä hyvin yksinkertainen, että piirtämisessä on 4 vaihetta. Eli ensin luonnostellaan lyijykynällä, sitten tussataan, sitten tehdään tekstit puhekupliin, mahdollisia efektejä, mitä sarjakuvan haluaa tehdä, ja sitten kumitetaan lopulta ne lyijykynän jäljet sieltä pois. Sarjakuvataiteilijahan ei siis tarvitse olla millään muotoa, että osaa tämmöisen sarjakuvatyöpajan vetää tai sarjakuvan piirtää. Minun villi väite on se, että kaikki osaa piirtää sarjakuvan, ja kuka tahansa pystyy tekemään neliruutuisen, tosi mielenkiintoisen sarjakuvan mistä tahansa aiheesta.
mutta kuka tahansa ei esimerkiksi pysty tekemään minuutin mittaista tosi mielenkiintoista videota jostakin samasta aiheesta. Se on minun villiväite. Myöskin se, että jos pitäisi valita, että luetko mieluummin neliruutuisen sarjakuvan, jossa kerrotaan jostain, vai katsotko minuutin mittaisen videon, jossa kerrotaan samasta aiheesta, niin aika moni valitsee ensimmäisenä sen sarjakuvan. Tästä siis kokemuksesta jää niin kuin tämmöinen fyysinen todiste, joka on aika painava todiste myöskin, että mulla on ollut tämmöinen kokemus ja tässä se nyt on kuvitettuna ja sanoitettuna, niin se menee paljon voimakkaammin tunnetasolle kuin vaikka se, että olisi pelkillä ranskalaisilla viivoilla selitetty jokin asia, että no siellä oli paljon portaita, siellä oli korkeat kynnykset, siellä oli hirveä meteli. Niin kun siitä piirretään sarjakuva, jossa on kuvaa ja tekstiä, ei välttämättä edes tekstiä ollenkaan, niin se menee eri tavalla muistiin ja se menee tunnetasolle asti. Yhdessä meidän työpajassa muun muassa myös sokea henkilö on piirtänyt sarjakuvan ihan siis itse, niin totesimme siinä, että kyllä tämä sarjakuvan tekeminen jotenkin vaan toimii hyvin. Ja sellaisetkin henkilöt, jotka alun perin tuumas, että no ei he osaa oikein piirtää ja ei he ole ikinä tämmöistä tehnyt, niin totesivat lopuksi, että tämä oli tosi hauskaa. Niin minusta se oli todella hienoa nähdä, että sarjakuvan kieli se on kaikki kielirajat ylittävä kieli. Niin lopuksi esitellään sitten nämä valmiit sarjakuvat ryhmän kesken ja sitten niistä voi keskustella siinä lyhyesti. Ja sitten lopussa tietenkin tärkeää kysyä osallistujilta, että miltä se työpaja on tuntunut ja minkälainen siellä on ollut tunnelma. Ja piirtovälineitä tietenkin kannattaa varata mukaan. Oliko tulijoilla tiedossa ennakkoon, että piirretään? Kyllä oli. Meillä luki siellä työpajan tiedoissa, että täällä tehdään sarjakuvia. Tosin meillä oli myös englanninkielinen työpaja, niin siinäkin luki kyllä sitten hakuteksteissä, ilmoittautumisteksteissä, että comic workshop. Mutta yksi henkilö oli siellä sitten ajatellut, että sinne tullaan tekemään niin kuin teatterijuttuja, draamajuttuja. Ja no, hän sitten rohkeasti kuitenkin tarttui kynään ja teki tosi hienon sarjakuvan ja totesi, että tämä oli hauskaa. Niin. No sitten sarjakuvien jälkeen mennään tuottajatapaamiseen, eli näiden välillä on meillä ollut suurin piirtein semmoinen viikko. Ja ennen tätä tuottajatapaamista mietitään, että minkälaisia kysymyksiä haluat esittää yleisölle ja tuottajille. Ja siellä siis tuottajatapaamisessa tosiaan nimensä mukaisesti on läsnä kulttuurituottaja tai kulttuurituottajia. Nämä kysymykset tietenkin kannattaa kirjoittaa itselle ylös ja sitten jonkinlainen keskustelurunko, että sitä pystyy ohjaamaan paremmin eteenpäin sitä käytävää keskustelua. Ja meillä nämä kysymykset on koskenut esimerkiksi tiedonsaantia tapahtumasta, tapahtumien kiinnostavuutta ja sitten lähtemiseen vaikuttavia asioita ja esimerkiksi järjestäjien arvoja. Siellä tapaamisessa paikan päällä sitten luonnollisesti on kohteliasta jälleen esitellä itsensä. Siellä saattaa olla uusiakin ihmisiä paikalla ja sitten luonnollisesti antaa sen tuottajan esitellä itsensä tai esitellä heidät tai hänet. Ja sinne tilaan voi luoda jälleen semmoista rentoa ja lämmintä tunnelmaa. Muistutetaan osallistujia siitä, että ollaan tasa-arvoisia tässä. Ollaan yhdenvertaisina tässä keskustelun äärellä. Ja voidaan istua vaikka saman pöydän ympärillä kaikki, niin siitä jo tulee semmoinen olo, että no niin, me ollaan yhdessä tässä. Sitten alkulämmittelynä sielläkin, koska tietenkin usein tarvitaan hieman virittäytymistä siihen keskusteluun, ettei heti hypätä suoraan syvään päähän, niin me ollaan käytetty esimerkiksi Innokylästä lainattua Huonoin mahdollinen ideaharjoitusta, hieman muokattuna. Meillä sen nimi on ollut maailman paskin tapahtuma. Niin siinä ollaan mietitty siis, että minkälainen olisi huonoin mahdollinen kulttuuritapahtuma ja apukysymyksinä, että no minkälainen tapahtuma se on, missä se on ja kenelle se on järjestetty. Niin yksi, mikä tulee mieleen, oli muun muassa semmoinen pallomeritapahtuma muoviallergisille ja sinne pääsee ilmoittautumaan vaan, jos on S-etukortti ja silloinkin pelkästään puhelimitse. Ja sitten alkulämmittelyn jälkeen voidaan aloittaa se keskustelu jollakin helpohkolla kysymyksellä, niin saada viimeisetkin alkukankeudet karistettua siinä.
Ja myös näitä sarjakuvia, jotka on siellä aikaisemmassa pajassa tehty, niin voi ja kannattaa ehdottomasti käyttää siellä keskustelun avaajina. Kerro Minna vielä siitä, että minkälaisia porukoita tai ryhmiä tai henkilöitä on osallistunut näihin pajoihin. Yksi osallistujaryhmä tuli tuolta Kukoista hankkeen puolelta. Siellä oli tämmöinen niin kuin, heikossa työmarkkina-asemassa olevia nuoria aikuisia, jotka kokoontui sitten kulttuurivoimalan tiloissa tuolla Tuirassa, niin me mentiin heidän tykö pitämään nämä työpajakokonaisuudet. Ja sitten meillä oli nuorten ystävien klubitalo Pönkän väki. Käytiin heille pitämässä myöskin sarjistyöpaja ja tuottajatapaaminen. Ja sitten oli semmoinen sekaryhmäksi kutsumamme avoimella hakemuksella koottu ryhmä, jossa ei ollut mitään erityisiä pohjavaatimuksia. Ja sitten oli vielä niin kuin yksi englanninkielinen kansainvälinen ryhmä, johon siinä oli haasteita. Sinne ilmoittautui kyllä 7-8 henkeä, mutta sitten lopulta sinne ensimmäiseen tapaamiseen tuli paikalle vain 2. Mutta se oli silti hyvin hedelmällinen sarjakuvatyöpaja. Niin sellaiset oli meidän ryhmät. Marko, olepa hyvä. Joo, voisin jatkaa tuosta, mitä Minä kysyi, että sä kun tuossa puhut aiemmin siitä, että tavallaan perustella se, että miksi kannattaa lähteä mukaan tekemään yhteistyötä, niin siihen liittyy oikeastaan 2 asiaa, eli mistä tai miten sä löysit nämä niin kuin sopivat osallistujat ja millä tavalla sait sitten perusteltua heille, että he lähtee tekemään sun kanssa yhteistyötä näiden raatien osalta. Sen muistan, että siinä oli haasteita, että koska Oulun kulttuuritapahtumayhdistystä ei tunne kukaan. Että Oulun juhlaviikot on jo niin kuin monille tuttu, mutta niin kuin meidän yhdistys ja meidän toiminta, niin se on niin erityyppistä, että me ei niin kuin lähtökohtaisesti tehdä niin kuin tällaisia työpajatoimintaa esimerkiksi ihmisten kanssa, niin siinä oli tietenkin niin kuin haasteet, että me oltiin tuntematon toimija. Koska meillä oli kahdenlaisia pajoja, toiset oli sellaisia, että me mentiin suoraan johonkin ryhmään, joku porukka, joka jo valmiiksi tuntee toisensa ja kokoontuu, niin sinne oli helpompi mennä, mutta siinä vaadittiin sitä perustelua ja sellaista, että se ei ollutkaan niin, että me vaan mennään sinne, vaan että meiltä kysyttiin, että no miksi me haluttaisiin tehdä tänne tai mitä tarjottavaa teillä on meidän niin kuin tapaamisiin ja kokoontumisiin. Se on niin kuin hyvä muistaa, että todella täytyy perustella ja miettiä, että miksi se osallistujaporukka, mitä se siitä saa, koska mehän saadaan sitä tietoa ja niin kuin sitä puolta, mutta että sitten mitä se toinen porukka saa. Ja esimerkiksi tämä kulttuurivoimalan työpaja, niin se oli semmoinen, että siellä kokoontui valmiiksi tällaista niin kuin kulttuurista ja taiteista kiinnostunutta nuorta väkeä. Sinne oli haettu, se oli just meidän kohderyhmää, mutta he erityisesti oli tosi kriittisiä niin kuin ensi alkuun meitä kohtaan. Ja me tehtiin siis semmoinen ihan esittely, dia-show, minkä sitten se ryhmän vetäjä esitteli niille nuorille. Ja sitten he niin kuin itse päätti, että okei, että he voisivat saada tästä jotain irti. Heillä oli tekeillä tämmöinen niin kuin oma taidetapahtuma ja me niin kuin ajateltiin, että he voisivat myös sitä varten niin kuin siihen omaan osaamiseen ja ammattitaitoon saada tästä yhteisestä työskentelystä jotain irti. Ja myöhemmin selvisi, että olivat tykänneet pajasta ja siitä, että se oli paljon niin kuin saanut niin kuin heidänkin tapahtumaan sitä saavutettavuusnäkökulmaa, niin kuin, että he oli siitä saanut paljon tietoa. No sitten taas klubitalo Pönkkään, niin sieltä tuli meille suoraan vinkki siitä, että tarjoilut, että jos on karkkia tai muuta hyvää siinä tarjolla, ja sitten siellä ehkä se sarjakuvan piirtäminen oli semmoinen niin kuin motivaatio, että he on tottunut tekemään tämmöistä niin kuin taidetoimintaa ja niin kuin tällaisia työpajoja niin sitä kautta. Mutta sielläkin ihmiset valitsi, että joku jätti tulematta ja toinen sitten tuli sinne paikalle. Ja kaikkein haastavimpia oli nämä meidän niin kuin itse järjestämät ryhmät, jossa me vuokrattiin tila ja niin kuin omana itsenään tavallaan ilman sitä jotain muuta kaveriorganisaatiota. Niihin oli vaikein löytää sitä porukkaa ja siinä sitten tämmöiset ihan siis kysyminen, että jos tiesi, että joku voisi olla sellainen, jota kiinnostaisi olla tällaisessa mukana, niin sitä kautta löytyi. Mutta se oli haastavinta. Ja sitten ehkä Minna kertoo myöhemmin vielä tästä toisesta tavasta,
missä niin kuin, yleisö osallistuu tapahtumaan, niin siinähän se porkkana on se, että se yleisö saa sen maksuttoman osallistumisen siihen tapahtumaan. Ja sitten toki sitä pystyy tekemään sen tapahtuman niin kuin omalla brändillä ja sillä, että se on jo valmiiksi niin kuin tunnettu ja siellä on jo valmiiksi on niin kuin kanavia kohdata sitä yleisöä. Mutta silloin kun mennään aivan niin kuin vieraana toimijana niin kuin tämmöiselle suurelle kentälle ja yritetään saada ihmisiä tulemaan, niin se on haastavaa ja se pitää tiedostaa, että se ei tapahdu ihan niin kuin näin. Siellä on Outilla käsi pystyssä, niin sano vaan. Ehkä sä vastasit jo osittain, kun sanoit, että oli ilmaisia lippuja näin, mutta että ilmeisesti ei maksettu palkkiota näille osallistujille. Juu, ei maksettu palkkiota. Sen voisin sanoa siitä motivaatiosta vielä, että monet kuvasivat sitä työpajaa jälkikäteen niin kuin aivan ihanana. Ja sitten se semmoinen niin kuin kuulluksi tuleminen. Meiltä ihmisiltä harvoin kysytään meidän mielipidettä niin kuin perusteellisesti ja syvällisesti, mitä näissä työpajoissa tehtiin. Ja sitten kun sitä mielipidettä tai kokemusta, sitä henkilökohtaista kokemusta ei lytätä tai ei ruveta selittelemään, että no miksi meillä nyt on näin, vaan se otetaan vastaan sellaisenaan, niin se on itse asiassa aika niin kuin merkittävä kokemus. Toinen, mitä näissä työpajoissa tapahtui, niin me huomattiin, että ihmisen ymmärrys myös siitä omasta roolistaan tapahtumaan niin kuin osallistujana, niin se jotenkin syveni. Et tuli semmoinen, että ahaa, että mä oon tämmöinen henkilö, jollain lailla se itseymmärrys niin tästä näkökulmasta kasvoi monilla, ja että mä oon tämmöinen henkilö, mutta että kuitenkin mä haluaisin mennä ja olisi tärkeää, ja sitten, että no voisinhan mä nyt mennä tonnekin tapahtumaan, että jotenkin siinä niin kun sitä käytettiin paljon aikaa siihen yhteiseen keskusteluun, ja saatiin luotua semmoinen turvallinen tila puhua niin kuin aika vaikeista ja hyvin henkilökohtaisista asioista, niin monille oli semmoinen niin kuin avaava ymmärrys sitä omasta itsestä tapahtumaan osallistujana. Kyllä, ja sitä siis oli aivan uskomattoman hienoa katsoa ja kuunnella sitä keskustelua, mitä meillä monesti tosi spontaanistikin syntyi näissä eri tilanteissa, eri tapaamisissa. Ja sitten vielä monen kuukauden päästäkin meillä yksi sarjakuvatyöpajassa käynyt henkilö tuli sitten myös tuohon meidän toiseen kokonaisuuteen mukaan, ja hän siellä muisteli, siis tässä oli kuukausia välissä, niin muisteli, että miten ihana se sarjakuvatyöpaja silloin oli. Niin se oli jättänyt semmoisenkin jäljen, että se oli niin ihanaa, että siellä sai tehdä ja jutella ja tulla kuulluksi. Siellä tapaamisessa on hyvä muistuttaa, että sekä yleisö että nämä tuottajat voivat vapaasti esittää kysymyksiä ja kommentteja missä tahansa vaiheessa. Ja se keskustelu saattaa polveilla, ja se saakin polveilla. Siitä syntyy monesti kaikista hedelmällisimmät ja mielenkiintoisemmat asiat ja jutut. Ja tarpeen mukaan sitä voi sitten ohjata niin kuin kevyesti, lempeästi sinne oikeille raiteille uudella kysymyksellä tai aiheella. Monesti löytyy joku hyvä aasinsilta, jota pitkin köpötellä eteenpäin. Ja sitten jos aikaa jää, niin siinä voi lopuksi vielä koostaa sellaisen unelmien tapahtumakartan, joka toimii sitten vastapainona sille alun maailman paskin tapahtuma lämmittelytehtävälle. Ja meillä jäi aikaa vaan yhdessä työpajassa sen tekemiseen, mutta siitäkin tykättiin kovasti ja se oli niin kuin osalle siihen tilaisuuteen osallistujista niin ollut nimenomaan se hetki, jolloin heistä tuntui, että nyt minä tulin todella kuulluksi, kun sai käydä laittamassa post-it-lappuja itse sinne fläppitaululle ja kertoa, että miten joku tapahtuma voisi olla täydellinen ja unelmien tapahtuma ja vastata juuri minun tarpeisiini. Hypätään tapaan 2, eli kulttuurin keltanokat, eli toisin sanoen tapahtumavierailut. Ja tämä oli nyt sitten tämmöinen vähän, sanoisiko, että laajempi kokonaisuus. Se oli 3-osainen ensinnäkin, ja se lähtee liikkeelle tuosta aloitustapaamisesta, jossa sitten käydään läpi tulevaan tapahtumavierailuun liittyviä asioita. Ja sitten sitä seuraa tietenkin tapahtumavierailu, jossa yleisö vierailee jossakin, no meillä oli 4 tapahtumaa siinä mukana, niin jossakin mukana olleesta tapahtumasta. Ja sitten päätetään palautetilaisuuteen, jossa yleisö ja sitten tämän vierailun tapahtuman tuottaja ja tai muuta henkilökuntaa keskustelevat koetusta kulttuurielämyksestä. Yleisöraatiin tai kulttuurin keltanokkiin meillä haettiin verkkolomakkeella
ja sitten tehtiin valinnat hakemustekstien perusteella. Kohta päästään tutustumaan hieman siihenkin, että minkälaisia hakemustekstejä esimerkiksi meille tuli. Ja tässä on vähän pienemmät ryhmät kuin noissa aikaisemmassa kokonaisuudessa, eli siinä on noin 6 henkilöä suurin piirtein per tapahtuma. Ja sitten nämä tapaamiset, eli tuo aloitustapaaminen ja palautetilaisuus, niin järjestettiin verkossa. Ja tämä siksi, että me haluttiin tehdä mahdolliseksi myös esimerkiksi kaukana asuville henkilöille tai sitten henkilöille, joiden on vaikea vaikka poistua kotoa, niin osallistua myös näihin aloitustapaamiseen ja palautetilaisuuteen vähän helpommin. Tässä kokonaisuudessa nyt kerätään siis täsmällisempää tietoa jostakin yksittäisestä kulttuuritapahtumasta. Niin kuin tuossa aikaisemmassa oli vähän semmoista yleistajuisempaa vähän niin kuin kaikista kulttuuritapahtumista, niin sitten tässä on jostakin tietystä. Ja tässä on hyvä muistaa, että ne palautelomakkeet, jotka yleisö täyttää sitten tapahtuman jälkeen, niin kannattaa tehdä hyvissä ajoin ja pohtia silleen aika syvällisesti, että mitä niissä aikoo kysyä, mitä haluaa tietää. Tässä on ensimmäisenä vaiheena on se yleisön haku, eli keitä sinne keltanokkiin nyt ylipäätään otetaan mukaan, pääsee mukaan, niin tässä voidaan kutsua niin kuin yleisön edustajia, jo olemassa olevan yleisön edustajia, tai sitten uusia yleisöjä mukaan kehittämään tätä tapahtumaa. Ja tässäkin voi miettiä sen, että haluaako juuri siltä nykyiseltä yleisöltä sitä palautetta vai sitten houkutella uusia yleisöjä, kehittää sitä tapahtumaa niin, että saattaisi olla kiinnostavampi joitakin uusia henkilöitä kohtaan. Ja haku voi tapahtua esimerkiksi verkkolomakkeella. Meillä oli verkkolomake ja se toimi oikein hyvin. Ja se kannattaa kysyä tai pohtia, että mitä siinä verkkolomakkeessa kysytään, että minkälaisia ominaisuuksia siltä koeyleisöltä kaipaa. Ja hausta voi sitten tiedottaa omilla verkkosivuilla, sosiaalisen median kanavoilla. Ja sitten siinä on tärkeää kertoa niiden tapaamisten ajankohdat ja sitten tarjota vastineeksi siitä osallistumisesta niin ilmainen maksuton vierailu sinne omaan tapahtumaan. Ja hakemusten perusteella valitaan sitten 5-6 henkilöä per keltanokkaryhmä. Ja sitten kannattaa pyrkiä siihen, että muodostaisi mahdollisimman moninaisen joukon, niin sitten saa myös monenlaista palautetta monenlaisesta erilaisesta näkökulmasta. Ja sitten kun valinnat on tehty, niin on kohteliasta tiedottaa sekä valituille että valitsematta jääneille henkilöille tästä valinnasta. Tässä nyt esimerkiksi muutamia asioita, mitä meidän hakulomakkeeseen tuli. Mä voin lukea nämä täältä ääneen, eli nämä on siis kaikki sellaisilta henkilöiltä, jotka tuli valituksi tänne meidän yleisöraatiryhmiin. Haluaisin, että jokainen tapahtuma olisi turvallinen ja esteetön. Saavutettavuus on minulle kantava teema sekä kokijana että tekijänä. Olen muutamat viimeiset vuodet ollut jumiutuneena kotiin 4 seinän sisälle, mutta nyt haluaisin alkaa käymään lainausmerkeissä ihmisten ilmoilla, jopa yksin. Vuodesta 2020 olen ollut pyörätuolissa ja tästä on aiheutunut suorastaan pelkoa lähteä tilaisuuksiin. Ehkä minäkin vielä jonakin päivänä saan ja osaan tehdä jotakin ja minuakin arvostetaan. Haluan rikkoa rajojani ja mennä mukavuusalueeni ulkopuolelle. I like to approach events through the prism of my own research and personal life trajectory, e.g. moving between countries, experiencing different cultural contexts. Eli me pyydettiin tosiaan tässä hakemuksessa hakijoita kuvailemaan heidän omaa erityistä lähestymistapaansa, että miten he lähestyy kulttuuritapahtumia. Ja omin sanoin kertomaan siitä. Toivotimme tervetulleeksi myös pitkät vastaukset ja niitähän tuli. Ja meillä oli suoranainen valinnan vaikeus siinä, että ketkä me otetaan, koska ne kaikki vastaukset oli niin kertakaikkisen hienoja. Niin sitten me pyrittiin ottamaan siihen ja otettiinkin siihen mahdollisimman paljon niin kuin erityyppisiä, moninaisia vastauksia, että me saatiin sitä palautetta monista erilaisista näkökulmista. Palaan vielä tuonne edelliseen slaidiin. Tuleeko tästä jotakin kysymyksiä? Ei ole kysymys, mutta
Laitoin tuohon chattiin linkin siihen hakuilmoitukseen. Se löytyy vielä tuolta Olujuhlaviikkojen sivuilta. Siinä me myös hoksautettiin ihmisiä, että he voisivat valita sellaisen tapahtuman, mihin he ei ehkä normaalisti menisi. Eli jos on tottunut käymään tietyn tyyppisissä tapahtumissa, niin valitsisi nyt sitten aivan erilaisen. Ja monet oli myös hakenut vähän sillä kulmalla, että hei, minäpä lähden kokeilemaan jotain aivan uutta. Ja sehän tässä niin kuin on kulttuuritapahtumien näkökulmasta niin kuin on yksi näkökulma, että ihmiset uskaltaisi kokeilla jotain sellaista, mihin he ei niin kuin normaalisti meniskään. Eli itse asiassa koko tämä niin kuin yleisöraadin haku ja tämä niin lisäsi sellaista niin kuin uuden kokemisen mahdollisuutta tai sellaista niin kuin seikkailumieltä monilla. Ja sen sanon vielä, että tästä me saatiin tosi hyvä ja onnistunut kokemus, että me oltiin aivan äimänä, kun me saatiin näitä hakemuksia, että miten auki ihmiset oli niissä ja miten he oli niin kuin jo ymmärtänyt, että he ei vaikkapa osallistu tapahtumiin kovin usein tai että on tällaisia haasteita ja esteitä ja ennakkoluuloja ja silti he haki tässä mukaan. Niin jo pelkästään tämä jollain lailla niin kuin loi sitä semmoista dialogia tapahtuman ja yleisön niin kuin välille. Niin tämä on semmoinen, mitä kyllä ajattelen, että kaikkien pitäisi tehdä tällä tavalla. Se oli siis ihan käsittämättömän hienoa lukea niitä hakemuksia, miten hyvin ihmiset oli just tarttunut just siihenkin, että enpä ole ennen käynyt tuommoisessa tapahtumassa, että haenpa nyt siihen. Ja sitten tosi monet oli laittanut siellä, meillä oli kohta, jossa kysyttiin, että kuvaile itseäsi kulttuuritapahtumien kävijänä asteikolla. En käy kulttuuritapahtumissa kovin usein tai en käy ollenkaan ja sitten että käyn todella usein. Niin tosi monilla oli sitä, että en käy kovin usein. Niin minusta se oli aivan siis todella hienoa, että miten rohkeasti he sitten lähtivät lähestymään tämmöisiä aivan uudenlaisia, niin kuin vaikka jats-tapahtumaa, jossa ei ole ennen käynyt, tai nykysirkusta, joka saattaa olla monille tosi vieras taiteenlaji, niin lähtivät mukaan. Se oli kertakaikkisen hienoa. Eli sitten päästään käytännön osuuteen, eli miten järjestetään esimerkiksi nyt tämä aloitustapaaminen. Ja se on hyvä järjestää enintään viikkoa ennen sitä tapahtumaa suurin piirtein. Ja sen kesto on noin puolisen tuntia, eli se on semmoinen aika lyhyt, tiivis esittely siitä, että mitä tuleman pitää. Siinäkin on kohteliasta heti alkuun esitellä itsensä ja sitten pyytää myös nämä ryhmän jäseniä esittelemään itsensä ja kertomaan myös siinä tilanteessa, että no mikä se heidän erityinen näkökulma näihin kulttuuritapahtumiin on. Ja tässä olisi ihan hyvä pitää kamerat päällä, etenkin järjestäjillä. Se rakentaa luottamusta, kun pystyy näkemään henkilön kasvot. Ja jos myös ryhmän jäsenet ovat siihen halukkaita, niin heidän kannattaa myös pitää toki kamerat päällä. Tässä on hyvä käydä läpi ne kaikista tärkeimmät asiat siihen vierailuun liittyen, esimerkiksi se lippujen nouto, miten sinne saavutaan, onko se esteetön tila, millä tavalla se on esteellinen ja sitten, että miten palautetta annetaan myöhemmin. Ja tarjoa sitten myös mahdollisuus esittää kysymyksiä. Hölmöjä kysymyksiä ei ole, vaan mieluummin kannattaa kysyä kuin ihmetellä. Ja tämä on tärkeä tilaisuus siihen niin sitouttamisen kannalta, että tämä osallistuja niin sitoutuu osallistumaan myös siihen tapahtumaan ja sitten palautetilaisuuteen myöhemmin. Eli siinä tulee vähän tutummaksi se muu ryhmä ja sitten tapahtuman työntekijät ja sitten tämä järjestäjä. Osallistumisjännitys voi siinä hieman hellittää ja sitten varsinkin mekin, kun ei olla mikään niin tunnettu toimija oltu, niin sitten me tultiin vähän tutummiksi ainakin heille. Ja siinäkin voi luoda semmoista lämmintä tunnelmaa, vaikka ollaankin verkossa eikä läsnä, niin mä aina totesin siinä verkkotilaisuuksien aluksi, että kahveja ei nyt voida tässä juoda, muuten pyytäisin teitä ottamaan kahvia ja pullaa, mutta rennosti voidaan silti ottaa. Ja kannattaa myös kiittää osallistujia paikallaolosta, se tuo lämpimän mielen. Ja nämä kannattaa tosiaan pitää aika semmoisena lyhyinä ja tiiviinä. No sitten itse tapahtuman vierailu, se nyt on aika itsestäänselvä, että mitä siellä tapahtuu. Meillä yleisö meni näihin tapahtumiin itsenäisesti.
mutta vaihtoehtoisestihan ryhmä voi myös sopia tapaavansa vaikka paikan päällä siellä tapahtumapaikalla. Ja ryhmälle kannattaa jo sen tapahtuman aikana antaa niin kuin pohdittavaksi muutama semmoinen ydinkysymys, mihin aivan erityisesti haetaan vastauksia. Ja ne voi antaa tulostettuna esimerkiksi tuon pääsylipun kanssa kirjekuoressa tai pienessä pussissa. Ja siellä voi mukana olla myös pieni tervetulo- tai kiitoskirje ja ehkä pieni lahja. Eli me toimittiin sillä tavalla, että meillä yleisö sai nämä pääsylippunsa semmoisessa pienessä paperikassissa, jossa oli mukana myös tosiaan tämmöinen kiitoskirje, jossa sitten oli nämä kysymykset, niitä oli 3 kappaletta. Ja siellä kassissa oli myös ollut juhlaviikkojen tarra ja sitten pientä syötävää ja pikkuinen juomapullo, koska oli kesäkuumimmillaan, niin oli mukava saada vähän virkistystä. Ja pelkkä jo se kirjekin ilahduttaa, se tuo niin kuin tervetulleen olon ja sellaisen olon, että on haluttu henkilö siellä. Ja siitä saatiin paljon palautetta, että olipa mukava saada tämmöinen kirje. Ja sitten tapahtuman jälkeen ryhmälle on toki hyvä lähettää muistutus siitä, että palautelomakkeeseen voi nyt vastata ja se on jonkun tietyn ajan auki. Tuleeko tästä kysyttävää? No mä sanon sen, että mä muistan, että moni niistä osallistujista oli tosi epävarma aluksi, että onko minusta nyt tähän tai että onko minusta nyt yhtään mihinkään. Ja jotenkin sen semmoinen niin kuin varmistaminen näissä alkutapaamisissa ja muissa, että just sun kokemuksella on merkitystä, että itse asiassa juuri sinä olet tämän yleisönäkökulman asiantuntija ja me halutaan kuulla sinun asiantuntijuutta, niin se oli tosi tärkeää, että sen itsetunnon vahvistaminen ja että me just halutaan tietää, että no mihin kaikkeen jäit jumiin ja mitä tapahtui ja mitä sun päässä liikkui silloin, niin siihen niin kuin moni kykenee, mutta että se vaati kuitenkin myös semmoista vahvistusta ja rohkaisua ja siksi siinä se ensimmäinen aloitustapaaminen oli tärkeää, että tultiin tutuksi ja niin kuin ihmiset kertoi niistä omista näkökulmistaan ja sitten sai ehkä muiltakin semmoista niin kuin vahvistusta ja rohkaisua. Ja vähän puhuttiin myös siitä, että monihan koki niin kuin jännitystä siitä yksin osallistumisesta ja siitä yksinäisyydestä. Ja se oli aika semmoinen kantava teema niin kuin monissa tapaamisissa, niin siihenkin niin kuin sitä, että tarjottiin esimerkiksi mahdollisuus, että Minna oli jokaisessa tapahtumassa myös osallistujana ja oli mahdollisuus, että jos ei uskalla tai halua osallistua yksin, niin voi sopia Minnan kanssa, että mennäänkin yhdessä ja istutaan vierekkäin. Että tällaisia niin kuin pieniä asioita, jotka niin kuin vaikutti siihen, että yleisöllä oli sitten ja tässä raadissa mukana olevilla oli semmoinen turvallinen olo osallistua. Siihen me pyrittiin sillä, että madalletaan sitä kynnystä ja tehdään siitä niin kuin helppoa kaikille siitä osallistumisesta. Palautetilaisuus järjestetään sitten noin viikon kuluttua vierailusta. Ei kannata olla yhtään aikaisemmin ainakaan, eikä kannata olla toisaalta liian myöhäänkään tai pitkän ajan päästä, koska sitten se oma kokemus siitä tapahtumasta alkaa jo haihtua mielestä. Ja palaute tietenkin käydään etukäteen läpi, jotta sieltä osataan nostaa keskusteluun sitten asioita, jotka on nousseet palautteessa paljon esille. Ja sielläkin on hyvä käydä läpi turvallisemman tilan periaatteet ja kannattaa sanottaa se, että tämä on niin kuin rento ja turvallinen tapaaminen, jossa saa niin kuin vapaasti nyt kertoa siitä omasta kokemuksesta ja kertoa sitä palautetta. Ja mahdollisuuksien mukaan taas kannattaa pyytää osallistujia laittamaan kamerat päälle, jos se onnistuu. Ja itse se kannattaa tietenkin pitää päällä ihan koko ajan. Keskustelua kannattaa herättää sellaisista aiheista, jotka on siellä palautteessa nousseet tosiaan erityisesti esille. Ja semmoinen niin kuin omastakin palautteesta saattaa nousta jotakin ihan uusia ulottuvuuksia esille, kun siitä pääsee keskustelemaan kasvokkain, vaikka tässä nyt ollaankin siis verkkokameroiden välityksellä, mutta silti niin se voi avautua ihan uudella tavalla siinä keskustelun yhteydessä, kun kuulee, miten toiset on sen kokeneet. Ja sitten erityisesti sille henkilölle, joka ottaa sitä palautetta vastaan, niin kannattaa muistaa se, että se palautteen antaja, eli yleisön edustaja, on
yleisön kokemuksen asiantuntija tässä tilanteessa ja oikeasti niin kuin, se ei ole ihan helppoa antaa vaikka kritiikkiä kasvotusten jollekin tapahtuman järjestäjälle, niin sitä kannattaa kunnioittaa, sitä palautteen antajaa, kuunnella ja kiittää häntä sen sijaan, että alkaa selittelemään tai vähättelemään sitä palautetta ja niin kuin kunnioittamaan sitä toisen mielipidettä ja ajatusta ja ottamaan se vastaan. Sen ei tarvitse antaa mennä oman ihon alle, vaan sen voi ottaa vastaan, että ahaa, okei, tällainen kokemus, hyvä, sitä voidaan kehittää, sitä voidaan käyttää tässä suunnittelutyössä. Toki tässä voi käyttää apuna diaesitystä sen keskustelun rytmittämiseen, että kun se jakaa aihealueisiin, niin silloin on helpompi käydä niin kuin niitä asioita silleen systemaattisesti ja niin kuin loogisesti järjestyksessä läpi. Sitten vähän haasteista, joita me kohdattiin tässä kevään ja kesän aikana, eli niin kuin aikaisemmin taidettiin sanoakin, niin siellä työpajoissa osallistujien saamisessa se avoin hakemus toimi tosi heikosti. Kansainväliseen ryhmään tosiaan tuli niitä hakeneita ja sitten paikalle tuli 2. Ja parhaat tulokset me saatiin lähestymällä suoraan tämmöisiä jo olemassa olevia ryhmiä. Sitouttaminen toimintaan oli vaikeaa, no se liittyykin tuohon, mitä äsken jo sanoin, eli paikalle ei tullut välttämättä täyttä porukkaa, jotka oli ilmoittaneet tulevansa paikalle. Ja sitten mikä itselle jäi noista tapahtumavierailuista erityisesti mieleen, niin oli sen hakulomakkeen muotoilu selkeäksi, mutta sitten perusteelliseksi ja kattavaksi. Eli tajuttiin jossakin vaiheessa myöskin, että sehän olisi hyvä kirjoittaa niin kuin selkokielisenä, selkosuomen kielellä, ja silti siinä piti olla kaikki ne asiat, mitä niin kuin mahdollisesti osallistujalla saattaisi tulla mieleen, niin se oli melkoinen haaste, mutta siitäkin selvittiin. Ja palautelomakkeiden kysymyksen asettelu myös, että me saatiin niistäkin tarpeeksi kattavat, mutta ei johdattelevia kysymyksiä ei haluttu sinne. Se oli aika haastavaa, ja sitten myös tämä tunnettuus tietenkin, että tämmöinen vieras toimija ei välttämättä houkuttele, kun taas sitten tuttu toimija toisi enemmän luottamusta. Ja sitten toki meillä oli tässä kehitteillä niin kuin täysin uudenlainen toimintatapa, niin me jouduttiin niin kuin käytännössä tyhjästä luomaan tämä. Piti miettiä kaikki ryhmäkoot ja kokoontumiskerrat ja toimintatavat niin kuin aivan alusta asti itse, niin se oli haastavaa, mutta toisaalta se oli myös todella hauskaa ja silleen aika palkitsevaa minun mielestä tämä työskentely. Ja sitten kun kerralla teki hyvin, niin sittenhän se on toimiva ja valmis kokonaisuus. Sieltä tuli Miralta kysymys, voitko minä lukea sen vielä? Joo, täällä pyydetään, että saisiko meiltä sen käytetyn palautelomakkeen oman mahdollisen pohjaksi. Ja kyllä varmaankin. Minnahan siis työstää tästä semmoista julkaisua myöskin, missä nämä ohjeet on sitten luettavissa, ja ollaan siitä puhuttu, että siinä voisi myös olla niin kuin ne kysymykset, että se voisi olla semmoinen kysymyspatteristo, että tällaisia asioita on kysytty, ja että sitten se, joka tätä haluaa hyödyntää, niin voi sieltä valita niitä kysymyksiä ja keksiä myös lisää, niin kyllä. Ja voidaan toki myös, mulle voi laittaa vaikka sähköpostia ja voin sitä jakaa sitten ihan sähköpostitse jo. Ohjeistus on tulossa todennäköisesti ainakin Innokylään, ja sitten sinne tulee liitteeksi näitä just esimerkiksi kysymyspatteristoa ja sitten ihan vaikka ruohonjuurisarjakuvan ohjeistus ja muita sellaisia asioita, mitä nyt ei tässä tämän esityksen puitteissa ei käymään tai pysty käymään helposti läpi. Sitten haasteiden kautta päästään onnistumisiin. Näissä kohtaamisissa niin siitä sarjakuvasta työskentelymuotona pidettiin tosi paljon, ja se oli kerta kaikkiaan tosi onnistunut aina se työpaja. Ja me saatiin ne kokemukset tosiaan kerättyä hauskaan visuaaliseen muotoon, jota on tosi helppo lähestyä ja joka menee tunnetasolle. Kohtaamisissa saatiin luotua aina semmoinen tosi niin kuin rento tunnelma. Ja se ihana sarrispaja-kommentti sieltä tuli vielä parin kuukauden päästä tosiaan. Ja tuottajatapaamisissa syntyi aina ihan mahtavaa keskustelua, että mä en käsitä, miten me saatiinkin aina niin hienot ryhmät sinne paikalle.
Että aivan spontaanisti saatettiin ruveta siellä kehittelemään kokonaan uusia tapahtumia esimerkiksi, niin sitä oli hienoa seurata vierestä. Ja sitten Keltanokissa, eli näissä vierailuissa, niin saatiin aivan uskomattoman hienot ja innostuneet ryhmät käymään näissä tapahtumissa. Ja just siellä aloitustapaamisissa, niin muutamassa jotenkin se, miten heillä muodostui siinä jo heti semmoinen ryhmähenki, vaikka he tapasivat ensimmäistä kertaa ja jutteli niin kuin videokameran välityksellä, niin se oli vaan tosi hienoa. Mä en siis alan jo toistaa itseäni tässä, mutta se vaan oli hienoa. Minkäs teet? Ja se verkkototeutus onnistui myöskin hienosti, että siitä saatiin hyvää palautetta, että nämä oli hienosti järjestettyjä verkkotilaisuuksia. Puhutaan siitä hetken päästä lisää. Ja yleisö koki näissä kaikissa tilaisuuksissa tulleensa kuulluksi. Ja sitten se oma läsnäolo siellä koettiin niin kuin tärkeänä asiana. Ja sitten näiden tähän toimintaan osallistuneiden tapahtumien toiminta taas nähtiin sitten asiakaslähtöisenä. Eli niistä tuli, siihen toimintaan osallistumisesta tuli yleisöllä sellainen olo, että tämä tapahtuma aidosti välittää asiakkaistaan ja haluaa kehittää sitä heidän toimintaa asiakkaiden toiveiden ja ajatusten perusteella. Niin sehän on niin kuin jo tapahtuman niin kuin olemassaolon kannalta tosi hieno asia. No sitten tässä on yleisön suusta nyt vähän palautetta vielä suullisesti ja kirjallisesti saatuna. Luen ääneen. Tuli kuultu olo varsinkin tästä unelmien tapahtumakartasta, josta kuvaa tuossa vieressä. Sitä ei ehkä hirveän helposti pysty lukemaan, mutta sellainen koostettiin. Hienoa, että näihin asioihin kiinnitetään huomiota myös yleisöraadin muodossa. Tapaamisetkaan eivät ole olleet ahdistavia, vaikka olemmekin ventovieraiden kanssa juttelemassa. Thank you for such an awesome experience. Nyt minusta tuli tämän esityksen ystävä. Kiitos, että sain olla mukana. Tunne siitä, että kuulun joukkoon. Ehkä minustakin on joskus johonkin. Tunnen oloni osalliseksi ja kuulluksi. Mekin ollaan vieraita, mutta koen yhteisöllisyyttä. Paras mahdollinen tapa toteuttaa tämä hanke. Tämä viimeisin oli erityisen lämmittävä palaute. Se tuli sellaiselta henkilöltä, joka on tehnyt EU-rahoitteisissa hankkeissa töitä niin paljon vuosien ajan, niin häneltä tämä palaute oli jotenkin aivan todella tärkeä kuulla. Jaana kysyy, että montako henkilöä näissä tapaamisissa kaiken kaikkiaan oli? Me seurataan näitä, koska tämä on EU-rahoitteinen hanke, niin tämmöisen Eura-järjestelmän kautta. Ja 35 niin kuin tämmöistä osallistumista, jossa on osallistunut vähintään 2 eri niin kuin tapaamiseen, niin on saatu sinne kirjattua. Mutta kaikkihan ei ole kirjautunut sinne. Meillä on ollut tosi moninaista porukkaa, joten ja ei olekaan, niin kuin osallistumisen lähtökohta ei ole ollut se, että tämä on pakko kirjata itsensä sinne järjestelmään, mutta se on niin kuin tietenkin meidän hankkeelle tärkeää, niin varmaankin juurikin se noin 50 kaiken kaikkiaan. Et näissä tämmöisissä tapahtuma-osallistumisissa, missä me hankittiin siis liput näihin tapahtumiin, niin niitä hankittiin 6-7 lippua ja käytännössä jokaisessa joku jätti tulematta, että aina yksi lippu jäi käyttämättä, niin se on semmoinen, mihin täytyy niin kuin varautua etukäteen, että aina jollekin tulee joku este, mutta silti niin kuin sanoisin, että se sitoutuminen oli niin kuin hyvällä tasolla niissäkin. Ja sitten näihin muihin työpajoihin, näihin ensimmäisiin sarjakuvatyöpajoihin, niin ehkä semmoinen 10-15 osallistujaa oli semmoinen keskiarvo per niin kuin kokonaisuus. Ja 8 eri porukkaahan meillä oli yhteensä. Hypätään vielä tuonne seuraavaan. Mitä yleisö siis haluaa? Ja tässä on nyt kaiken meidän palautteen perusteella. Mä olen koostanut tähän muutamia sellaisia kohtia, asioita, mitkä sieltä on niin kuin erityisesti nousseet ja monta kertaa esille sekä keskusteluissa että sitten näissä kirjallisissa palautteissa. Niin lukasen sieltäkin ääneen. Voidaan jutella näistä sitten vähän tarkemmin. Kamarimusiikkia Keltanokille. Tämä taisi tulla ehkä Oulun Salosoin palautetilaisuudessa
Eli toivottiin sellaista, että voisiko esimerkiksi ohjelmaan merkitä, että tämä on helposti lähestyttävä konsertti, ja mikäli nyt oikein muistan, niin sellaista on ensi vuodelle suunnitteilla. Parempaa opastusta paikan päällä, eli tämä tuli lähes poikkeuksetta kaikkien tapahtumien kohdalla palautteeksi, eli kaivataan selkeitä opasteita tapahtumapaikalle, että mistä löytyy vessat, mistä löytyy mikäkin lava, mistä sieltä löytyy sieltä tapahtumapaikalta eri asioita. Kaveri, jonka kanssa lähteä, eli hoksattiin myös sellainen, että yksinäisyys oli tosi monille ihmisille semmoinen jopa kaikista korkein kynnys siihen, että lähteekö kulttuuritapahtumaan vai ei. Niin sitten ehdotettiin tähän ratkaisuksi esimerkiksi kulttuurin lukupiiriä lainausmerkeissä, eli sellaista porukkaa, joka kävisi yhdessä kulttuuritapahtumissa ja sitten keskustelisi niistä siinä jälkikäteen, koska tosi monet sanoi esimerkiksi näistä meidän palautetilaisuuksista, että siinä avautui vielä aivan eri tavalla se oma kulttuurikokemus, kun siitä pääsi juttelemaan saman kokemuksen kokeneiden kanssa. No sitten etikettitietoutta, miten lähestyn uutta taidemuotoa. Meillä oli siellä paljon sellaista porukkaa, jotka ei esim. Tienneet, että saako vaikka kamarimusiikkikonsertissa taputtaa kesken esityksen, saako siellä eläytyä ääneen, haittaako jos tulee tuulipuvussa paikalle, niin, tai miten seuraan nykytanssia tai nykysirkusta, miten kuuntelen jatsia. Niin sellaista tietoutta yleisö kaipaisi, ja tulee esimerkiksi mieleen Jojon, eli Oulun tanssinkeskuksen nettisivuilla on tosi hienot ja ihanat ja semmoiset niin kuin ei yleisöä aliarvioivat ohjeet siihen, että no miten esim. Nykytanssia seurataan, niin jotain sen kaltaista he kaipaisivat. Etukäteen tietoa siitä, mitä on tulossa, eli monia saattaa ahistaa jännittää se, että jos menee varsinkin täysin uudenlaiseen tapahtumaan, niin ei tiedä oikein, että no mitä vaikka jossain teatterissa tapahtuu tai miten kovalla siellä on äänet, onko siellä kirkkaita valoja, niin esimerkiksi sosiaalisen tarinan, eli sellaisen hyvin yksinkertaisen kuvin ja tekstin avulla kerrotun niin kuin tarinan siitä, että no mitä on esimerkiksi teatteriesityksissä odotettavissa, niin sellaisen käyttäminen, vaikka nettisivuiden laittaminen, saattaa helpottaa joidenkin yleisön edustajien tulemista sinne. Kiitoksia Heini, erittäin tärkeitä palautteita kommentista. Haluan tietää tapahtuman järjestäjän arvoista. Tämäkin nousi tosi paljon esille, eli se on aika tärkeää tosi monille, etenkin sanoisin, että nuorille osallistujille, että minkälaisia arvoja tapahtuman tekijät kannattaa ja miten se näkyy heidän toiminnassa. Niin se voi olla sellainen deal breaker siihen, että lähteekö tapahtumaan vai ei. Ulkoasu, johon on nähty vaivaa, eli ei mitään PowerPointilla yhteen kasattuja, kyhättyjä julisteita. Tai sitten myöskin AI-kuvat, tosi monet koki niin luotaan työntävinä, että jos tapahtuman ulkoasussa on käytetty AI:n tuottamaa kuvitusta, niin sitä se koettiin vähän, että että ei ole senkään vertaa vaivaa viitsitty nähdä, että olisi itse tehty tämä, niin siihen kannattaa kiinnittää huomiota, että minkälaisella ulkoasulla lähtee lähestymään yleisöä. Kurkistus kulissien taakse tai videoesittely artistista, eli jos ei ole ihan varma vaikka siitä, että no lähtisinkö mä katsomaan tätä artistia vai ei, niin sitten jos saa tietää siitä artistista tämmöisen ehkä vähän henkilökohtaisemmankin tuntuisen infovideon esimerkiksi etukäteen, niin se saattaa laskea sitä kynnystä, ja sitten myöskin se, että pääsee näkemään vaikka, että no mitä siellä konsertin valmisteluihin kuuluu tai mitä tapahtuu teatterissa kulissien takana, niin tulee sellainen olo, että pääsee vähän niin kuin sisälle siihen taidemuotoon syvällisemmin ja sitten haluaa lähteä katsoa, että no miltä se näyttää sitten toiselta puolelta. Jotain uutta ja erilaista, eli ei aina vaan sitä samaa pelkkää tavallista vaikkapa klassisen musiikin konserttia, vaan pohdittiin esimerkiksi sellaista, että lähtisikö joku vaikka neulontakonserttiin, jossa yhtä aikaa saa neuloa, että siellä puikot kilisee ja musiikki soi.
niin tällaiset kaikki vähän tavallisuudesta poikkeavat jutut kiinnostaa ihmisiä kovasti. Selkeää viestintää tietenkin nettisivuilla ja sosiaalisessa mediassa ja muilla viestintäkanavilla on hyvä olla selkeät tiedot siitä tapahtumasta, mitä, missä, milloin, ja sitten esteettömyystiedot on myös hyvä olla siellä listattuna, ja tietenkin esiintyjät, ja no, se pitäisi olla tässä vaiheessa jo melkein itsestään selvää, mutta aina se ei ole. Aina voi jossakin parantaa. Ei pitkiä jonoja vessaan. Tämä tuli todella monessa tapaamisessa puheeksi, että saattaa mennä tapahtuman fiilikset ihan kokonaan pilalle, jos siellä joutuu jonottamaan todella pitkään vessaan. Ja sitten myöskin se, että onko paikalla esimerkiksi esteetöntä vessaa, onko siellä sukupuolineutraalit vessat, niin sekin voi vaikuttaa jo siihen, että lähteekö henkilö paikalle vai ei. Ja sitten rentoutta. No, tämä liittyy melkein kaikkeen tässä, mitä tässä yläpuolella on. Eli voi tulla tapahtumaan omana itsenään ja on tietoinen siitä, että mitä siellä tuleman pitää ja minkälainen paikka se on. Ja että ottaako esimerkiksi henkilökunta siellä vastaan ystävällisesti ja rennosti. Niin kaikki nämä asiat vaikuttaa siihen, että onko tapahtumassa rento ja rauhallinen ilmapiiri. Huomattiin myös se, että kun tässä on 2 erilaista tapaa kohdata yleisöt, niin se palaute oli erilaista, että näissä sarjakuvapajoissa oltiin niin kuin yleisemmällä tasolla ja siellä pystyttiin niin kuin ihan tosi monenlaisista tapahtumista puhumaan, ja sitten taas näissä keltanokka-yleisöraati kohtaamisissa puhuttiin nimenomaan siitä tapahtuman vierailusta, ja siellä ehkä semmoinen fyysinen ympäristö ja niin kuin se sisältö, se niin kuin korostui. Ehkä tämä niin kuin kokonaisuus on aika kiva, että jos haluaa ylipäätään niin kuin kerätä sitä yleisöymmärrystä, voi olla hyvä järjestää niin kuin molemmat työpajat. Yksi palaute, mä haluan vielä jakaa sen tässä, mikä mulla on itsellä jäänyt mieleen. Meillä oli yksi osallistuja, joka kertoi, että hän ei osallistu festivaaleille, ja sitten sitä pohdittiin, että mistä se johtuu, niin se johtui siitä, että hän niin kuin yhdisti sen festivaalisanan niin kuin alkoholin käyttöön. Eli festivaaleilla ihmiset käyttää alkoholia ja käyttäytyy sitten sen mukaan, ja sitten, että tapahtumat, joista puhutaan festivaaleina, niin ne niin kuin hän automaattisesti ajattelee, että ne ei ole hänelle, koska hän ei pidä siitä alkoholin käytöstä ja siitä, että miten ne ihmiset on siinä, niin kuin, niitä on paljon ja ne on humalassa. Ja sitten taas monet kulttuuritapahtumat, jotka varmaan niin kuin ehkä sisältää anniskelua, mutta se on kuitenkin hyvin erityyppistä, niin eipä ollut tullut itselle mieleen, että jopa siis tämmöinen niin kuin näin yksin niin kuin sana voi olla jollekin se, joka vaikuttaa siihen fiilikseen ja ennakkokäsitykseen. Ja sitten se, että miten sitä voisi lähteä purkamaan sitten, niin se voisi olla se, että tapahtumasta kerrotaan, niin kuin, että se ennakkotieto nimenomaan, että minkä kuvaillaan sitä tapahtumaa, minkälainen tunnelma siellä on, millaista siellä on, että se on niin kuin aika tärkeää, jotta kun se ihminen muodostaa sitä tai pohtii sitä, että lähteekö vai ei. Ja toinen on se, mikä siellä korostui melkein kaikissa tapaamisissa, niin oli se, että se yksinäisyys ja se, että jos ei ole kaveria, kenen kanssa lähteä. Ja siihen on kehitetty paljon tämmöisiä keikkakaveri- tai kulttuurikaveripalveluita ja muita tällaisia, ja ne on tosi tärkeitä. Mutta ehkä semmoinen niin kuin hoksautus myös, että ihmiset, jotka käy tapahtumissa, jotka vois napata sen yksinäisen kaverin kainaloon ja pyytää mukaan, niin se voisi olla semmoinen kanssa, mitä voisi testata, että miten vaikkapa tapahtuma voisi niin kuin haastaa ihmisiä ottamaan kavereita mukaan, ja nimenomaan niitä, jotka ei niin kuin muuten lähde tai ei tule lähdettyä. Voi lähteä, mutta ei jostain syystä tule lähdettyä, eikä varsinkaan yksin. Yleisö miettii monesti, että onko tapahtuman kohderyhmä ja voiko silti viihtyä, niin no siihen liittyy tuo just mitä minä äsken sanoin, että sen niin kuin ennakkoluulojen, ennakkokäsitysten niin kuin kohtaaminen ja niiden murtaminen, niin miten sitä voisi tapahtumat tehdä.
niin sitä kannattaa miettiä, että onko sitten vaikka semmoisia matalamman kynnyksen osallistumisia tai matalamman kynnyksen esityksiä, joihin voi osallistua vaikka se tuulipuku päällä ja tulla ehkä katsomaan lähempää jotakin esiintymisasuja vaikkapa. Tuleeko tästä jotakin kommentteja tässä vaiheessa kysyttävää mieleen? Pia, olepa hyvä. Haluan myös tällä tavalla julkisesti kiittää Minea ja Minnan työpanosta. Tämä on ollut tosi mahtava seurata. Tämä on siis tässä yhdistyksen toiminnanjohtajana ja me ollaan saatu ihan tosi arvokasta tietoa tässä näin. Tämähän on niin kuin työläs ja nyt kun esitteltiin tämä tosi tarkkaan tämä prosessi, niin tavallaan, että tässähän työaikaahan tähän menee ja tähän suunnitteluun ja muuhun, mutta muutenhan tämä ei ole ihan hirveän kallista, että jos nyt pullaa ja kahvia tarjoaa tai vaikka karkkia ja sitten niitä tietysti ne liput, ne osallistumisliput sitten, ja jos ei ole tilavuokria, mutta että tavallaan niin kuin kekseliäisyydellä aika edullisesti tämän saa toteutettua. Se työaika on kallista, ymmärrän sen, mutta että jos jonakin vuonna esimerkiksi tapahtuma ottaa tämmöisen painopisteen, niin sit voi sitä omaa työaikaa budjetoida sitten sen verran siihen, että tavallaan niin kuin työläs ja vaivalloinen niin kuin työt on, mutta jos sen laittaa sen ajan siihen, niin saa kyllä sillä omaa tapahtuman tosi arvokasta tietoa, kun sen kunnolla tekee. Semmoinen kustannuskommentti tästä. Tuli mieleen vielä toi, että tällä saa kerättyä sitä laadullista palautetta, että toki niin kuin näissäkin tapahtumissa, missä tämä on nyt viime kesänä järjestetty, niin kerätään palautetta palautelomakkeilla ja siellä kysellään monia asioita, mutta ihan eri asioita kuin mitä sitten taas näissä kohtaamisissa. Ja monesti kävi niin, että ensin tuli siltä yleisöltä tuli se niin kuin vastaus siihen kysymykseen, mutta sitten kun sitä keskusteltiin, niin sieltä lähti niin kuin pinnan alta kaivautumaan niin kuin lisää ajatuksia ja palautetta ja ideoita ja näkökulmia. Eli se keskustelemalla kerätty palaute niin oli niin kuin, se on ihan erilaista kuin mitä niillä palautelomakkeilla saadaan kerättyä. Mä voin lukea tästä ääneen. Sanoittaminen eri asioihin liittyen on kyllä todella tärkeää. Tuohon festarikommenttiin liittyen itselle sana rento näytös luo jopa negatiivisen fiiliksen, erityisesti silloin, jos esityksessä saa NS liikkua vapaasti ja se aiheuttaa sitten liikehdintää ja hälinää ympäristössä. Eli on tärkeää myös sanoittaa, mitä eri sanat pitää sisällään. Kyllä, aivan totta. Kiitoksia tästä kommentista. Eli kaikkihan ei välttämättä halua esimerkiksi mennä semmoiseen rentoon näytökseen, jossa saa just liikehtiä ja jossa on valot päällä. Monet kaipaa just vaikka teatteriesityksiltä sitä tunnelmaa, että no siellä on yleisössä hämärää ja valot on pelkästään lavalla, niin, ja sehän on aivan fine. niin on tosiaan tärkeää se, että kertoo, mitä joku rentoesitys esimerkiksi pitää sisällään tai mitä festivaalisana pitää sisällään. Sitten vilkaistaanpa muutamia sarjakuvia vielä tässä ennen kuin otetaan keskustelua enemmänkin. Eli no tuossa nyt vasemmalla on se sarjakuva, jonka tämä sokea henkilö oli tehnyt. Pitäisiköhän nämä puhekuplat lukea täältä mulla ääneen? Eli siellä ekassa ruudussa henkilö toteaa, että vautsi vau, avantgarde black metallin kuumin nimi Bursum Dörsum tulee keikalle Ouluun. Ja hänellä on näkövamma, siinä osoittaa nuolet häntä kohti. Voi ei, kuljetuspalveluiden kyyti on taas myöhässä, hän toteaa seuraavassa ruudussa. Ehdinkö hän keikalle? Kolmannessa ruudussa hän toteaa, siellä on aivan pimeänä tuo koko ruutu, että onpas täällä hämärää. Anteeksi, auts, töks, ja siellä joku kiroileekin. Sitten viimeisessä ruudussa näkyy vain henkilön silmät ja hän puhelee siinä, että missä kaikki kaverit, missä on vessa, onnistunkohan pääsemään turvallisesti takaisin kotiin, onnistuukohan maksaminen. Eli monenlaisia haasteita on kohdannut tämä henkilö näkövammansa takia kulttuuritapahtumassa. Sitten on toinen sarjakuva nimeltään Ikäraja. Siellä on ekassa ruudussa pidempi henkilö ja sitten pieni tyttö siinä seisoo. Ja tämä pitkä henkilö sanoo, että sori, oot liian nuori tänne. Ja siinä on juliste, jossa lukee tapahtuma 10-12-vuotiaille. No sitten seuraavassa ruudussa tämä tyttö on jo vähän vanhempi
Ja siellä on taidepaja 18-29-vuotiaille, kaikki ovat tervetulleita, niin hänelle sanookin henkilö sitten, että sori, oot liian vanha tänne. Sitten hän on jälleen hieman vanhempi tämä tyttöhenkilö ja näkee julisteen ja ilahtuu, että uusi taidepaja. Ja 4. ruudussa käykin ilmi, että taidepaja senioreille, alle 60-vuotiaat ulos täältä. Ja henkilö näyttää todella närkästyneeltä. Eli hoksattiin myös, että tällainen tavallaan väliinputoajien ryhmä muodostuu heti kun on täyttänyt 30, niin tippuu kaikista nuorisopalveluista pois, mutta sitten toisaalta ei myöskään pääse mihinkään iäkkäämmille henkilöille suunnattuihin palveluihin mukaan, koska ne on kielletty alle 60-vuotiaalta, niin 30-59-vuotiaat on vähän semmoisia väliinputoajia monesti. Sitten mennään seuraavaan, eli siellä on social language barrier tai social barrier. Ja siinä on tapahtuma, jossa on paljon henkilöitä paikalla ensimmäisessä ruudussa ja siellä tapahtuman vetäjä sanoo, että et puhu suomea, that's okay, I explain in English. Ja tapahtumaan tullut ehkä suomea puhumaton henkilö näyttää siellä vähän ujolta ja kiusaantuneelta. No sitten seuraavassa ruudussa keskustelu alkaakin heti kääntyä suomen kielelle. Ja tämä suomea puhumaton henkilö istuu siellä vähän yksinäisen näköisenä nurkassa. 3. ruudussa keskustelusta ei saa enää mitään selvää, se on tuommoista sykkyrää puhekuplissa ja suomea puhumaton henkilö siellä istuu jo aivan kyllästyneenä ja viimeisessä ruudussa sitten kaikki juttelee siellä keskenään suomea, paitsi tämä päähenkilö, joka on jo pakkaamassa laukkua ja lähtemässä pois. Eli tässä todettiin se, että tapahtuman järjestäjällä on vastuu siitä, että siellä kaikki pystyy ymmärtämään ja osallistumaan keskusteluun, koska itse voi olla vaikeaa niin kuin mennä mukaan ryhmään, joka ei puhu sitä omaa kieltä. Sieltä tuli kommentti. Katsotaanpa. Saako näitä hienoja sarjakuvia jakaa ja hyödyntää esiin koulutuksissa? Jos niin, millainen lähdeviitetekijätiedot pitäisi laittaa? Me julkaistaan nämä tuolla Oulun kulttuuritapahtumayhdistyksen somessa tässä nyt lähikuukausien aikana ja sitä kauttahan ne on sitten vapaasti kaikkien käytettävissä ja yhteyteen niihin, mistä osa ei halunnut omaa nimeään esimerkiksi näihin näkyviin ja näihin on kaikkiin kyllä pyydetty julkaisuluvat, niin sen mukaan mennään sitten, mitä niissä julkaisuissa on. Mutta nämä tulee julkisiksi, nämä mitä tässä nyt esimerkiksi katsotaan. Ja työpajoissa valmistui myös sellaisia sarjakuvia, joihin tekijät päättivät, että niitä ei saa julkaista ja se on myös ihan ok. Sarjakuvia ei piirretty sen takia, että meille tulee julkaistavia sarjakuvia, vaan se itse tekeminen on se juttu ja se keskustelu, mutta sitten mahtavaa, että osa sitten antoi myös luvat tähän julkaisuun. No sitten seuraavassa sarjakuvassa siellä on 2 tyyppiä varmaankin keikkapaikalla. Toinen heistä sanoo, että pakko mennä vessaan ennen keikkaa ja liikehtiikin jo sen näköisenä, että kauhea vessahätä on. Seuraavassa ruudussa hän näkee vessakyltin, se on siis hyvin merkitty sinne. Mutta sitten siellä on ihan valtavan pitkä jono siellä vessan edessä 3. ruudussa. Ja 4. ruudussa tyyppi palaa vihdoinkin sen kaverinsa tykö ja kaveri sanoo, että missä olit, keikka on jo ohi. Eli vessojen määrään kannattaa kiinnittää huomiota ja siihen, että onko ne sukupuolineutraalit vessat vai ei, koska yleinen ilmiö on se, että naisten vessan eteen muodostuu aina aivan hirveä jono ja miesten vessan eteen ei jonoa ollenkaan. Sitten seuraavia. Koko perheen tapahtuma, paitsi sinun, on tämän seuraavan otsikko. Siellä on kevätmyyjäiset kyltti talon edessä ja sinne on menossa porukkaa. Sitten tämmöinen iäkkään näköinen naishenkilö siinä seisoo rollaattorin kanssa portaiden edessä. Siinä lukee, että sisään ja portaat. Ja hän katselee sinne ylöspäin, jossa ihmiset ovat täällä kevätmyyjäisiä viettämässä ja joutuu viimeisessä ruudussa lähtemään pois, koska ei pääse rollaattorilla portaita ylös. Ja tämä tuli muutamassa sarjistyöpajassa. Taisi tulla 2 tästä samasta aiheesta olevaa sarjakuvaa, että miten se tilakin saattaa jo estää ihmisiä tulemasta paikan päälle, jos siellä on pelkkiä portaita eikä esimerkiksi liikkumisen apuvälineillä pääse helposti kulkemaan.
paikan päälle. Sitten seuraava sarjakuva navigointi tapahtumassa. Siellä on tämmöinen kastematohahmo kulttuuritapahtumassa etsii vessaa. Sillä on ajatuskupla, jossa lukee, että WC. Mato yrittää katsoa tapahtuman esitteestäkin, että missä on vessa, ja kompassi hänellä pyörii päässä, ei ymmärrä yhtään, että miten päin on siellä. Ja kolmannessa ruudussa alkaa jo mennä todella abstraktiksi tämä ympäristö. Siellä näyttää olevan kurpitsaa leijailevassa ja lintu lentää ja katkarapukin siellä on, mutta sitä vessaa ei löydy. Ja viimeisessä ruudussa Mato on jo aivan luovuttanut, se pötköttää maassa ja kompassin nuolet osoittaa kaikkiin suuntiin ja keskellä lukee vessa ja Mato ei ole löytänyt vessaa mistään. Eli vessakysymys on todella monille todella tärkeä, meille kaikille varmasti aika tärkeä perustarpeeseen liittyvä asia. Sitten meillä on pesukarhu ensimmäisessä ruudussa. Siellä jytämusiikki soi tapahtumassa ja pesukarhu tuumaa, että en kuule mitään ja näyttää aika harmistuneelta. Ja sitten toinen henkilö siinä ruudussa sanoo, että tosi kiva, kun tämä tapahtuma on baarissa. Seuraavassa ruudussa pesukarhu sanoo, anteeksi, mitä sanoit? Ei selvästi kuule mitään. Kolmannessa ruudussa näkyy pelkät ajatuskuplat, joissa lukee, en kuule vieläkään. Mitä siellä lukee? Eikä minua kuulla. Ja sitten viimeisessä ruudussa pesukarhu on aivan pikkuisena tuommoisessa pienessä oviaukossa ja siellä lukee isolla vaan, että jytä ja ahdistus maksimus. Eli sitäkin voi miettiä, että tarviiko kaikkia tapahtumia aina järjestää baarissa tai muussa meluisassa ympäristössä. No sitten meillä on suunnistusharjoitus. Siellä henkilö on tullut tapahtumaan ja siellä lukee käynti tapahtumaan B-ovesta, eli tästä. Eli se on hyvin merkitty. Siellä tapahtuma tänne ja nuolet osoittaa ovea kohti. Sitten kun pääseekin sisälle, niin siellä ei ole kylttejä eikä nuolia yhtään missään ja henkilö miettii, että jahas, mihin sitten. Kolmannessa ruudussa hän käy kurkkimassa kaikki ovet läpi, menee lopulta portaatkin ylös ja kurkistaa viimeisessä ruudussa vielä viimeisestä ovesta, että no olisiko se tämä, ja olihan se. Mutta melkoisen sokkelon kautta joutui tämä tyyppi menemään ennen kuin pääsi oikeaan paikkaan, koska ei ollut merkitty oveen, että mihin pitää mennä. Sitten ollaan jo ihan loppusuoralla, eli ennen keikkaa, tässä on 2 henkilöä menossa keikalle, toinen sanoo, onpa kiva lähteä Behmin keikalle, niin on, sanoo ystävä. No sitten jonossa alkaa vähän jo jännittää ja onpas pitkä tämä jono, toinen tyyppi siinä miettii ja kaveri rohkaisee, että no hyvin se menee. Sitten kolmannessa ruudussa ollaan keikalla, siellä on Behmi lavalla ja apua hirveästi ihmisiä, ahistaa pikkusen tuo väenpaljous. Mutta sitten neljännessä ruudussa kuitenkin keikan jälkeen hyvinhän se meni, sanoo kaveri ja sitten päähenkilö toteaa, että oli kivaa vaikka jännitti. Eli tämä oli ihana sarjakuva, koska tässä oli tuommoinen haaste, että jännittää tuo väkijoukko, ahistaa vähän, mutta sitten kuitenkin, kun kaveri on siellä apuna, niin oli kivaa silti, vaikka jännitti. No sitten tämä oli yksi mun lemppareista, mitä meillä tuli tehtyä. Eli tämä taisi kertoa jopa ehkä jostain olemassa olevasta paikasta täällä Oulussa, joka olikin suljettu, kun tämä henkilö oli menossa sinne. Eli hän on paikan ovella ja toteaa, että mitä, onko suljettu? Ja siinä lukeekin sitten, että suljettu. Ja sitten hän lähtee pois ja pohtii, että varmaan remontissa. Niin tästä se näkee, että viestintä on tärkeää, jos ei nettisivuilla ole todella selkeästi tai somessa todella selkeästi tietoa siitä, että me ollaan kiinni, me ollaan remontissa, niin sitten joku saattaa tulla sinne paikan päälle ja harmikseen joutua lähtemään heti pois. Sitten vielä ihan viimeinen sarjakuva, vähän positiivisempi nuotti tähän loppuun. Eli yksi henkilö kerkesi tehdä oman sarjiksensa sen verran vauhdikkaasti, että kehotin häntä sitten tekemään sarjakuvan positiivisesta tapahtumasta, joka on käynyt jossain kulttuuririennoissa. Niin käsittämätön vauhti. Siinä henkilö pohtii, että aivan jäätävä narikkajono, mahtaako tässä edes ehtiä näkemään konsertin alkua. Mutta seuraavassa ruudussa jono eteneekin ja hän tuumii, että kylläpä tämä liikkuu nopeasti. Kolmannessa ruudussa siellä jo tyypit hölkkäilee ja hän miettii, että tässä hän saa ihan juosta.
Ja sitten viimeisessä ruudussa hän pääsee narikkaan ja siellä on tuommoinen monikätinen olento ottamassa takkeja ja laukkuja vastaan ja sanoo vaan, että ja seuraava. Ja tämä meidän henkilö on aivan ihmeissään ja haltioitunut, että tämähän toimi nopeasti. Mä olin itse tuolla keikalla ja voin sanoa, että oli kyllä maailman nopein narikkajono. Käsittämätön vauhti. Ja tämä kaikki nyt siis, mitä tässä aikaisemmin näitte, niin koostetaan tosiaan ladattavan ohjeistuksen muotoon, ja se tulee löytyyn sieltä Innokylästä, niin kuin taisin jo mainita. Ja siihen tulee mukaan esim. Just tämän kulttuurialien harjoituksen pohja ja ruohonjuurisarjiksen pohja, ja sitten nämä meidän kysymyspatterit, niin niitä ei tarvitse ihan tyhjästä ruveta miettimään, me on tehty se jo teidän puolesta. Mulla on teille muutama kysymys, jotka haluaisin kysyä. Katsotaan, ehditäänkö me niihin vastaamaan. Että oletteko itse osallistaneet jollakin tavalla yleisöä oman tapahtuman kehittämiseen ja miten? Ja millä tavalla miten se on onnistunut teillä? Sitten voisin kysyä myös sitä, että millä tavalla te keräätte yleensä palautetta yleisöltä. Sanginkodun taiderastien reitille kutsumme liikuntarajoitteisia kokemusasiantuntijoita testaajiksi ja saimme heiltä hurjan tärkeää infoa, kyllä vain. Pyörätuoliasiakkaan kanssa olemme kulkeneet yleisötilamme läpi epäkohtia etsien ja löysimme niitä kerran parannusehdotusten tosi hienoa. Kyllähän sitä sokeutuu omille käytännöille ja luulee jo tietävänsä ja tekevänsä kaiken oikein. No nimenomaan. Se on aina virkistävää saada vähän erilaisesta näkökulmasta palautetta. Jojolla on aina esitysten yhteydessä tarjolla lomakkeita terveisiä esiintyjille ja tuotantokeskukselle. Kävijäkyselyjä toteutetaan aika ajoin, viimeisin on juuri menossa, hienoa. Keräämme yleisökyselyillä, sen lisäksi saamme runsaasti somepalautetta ja myös mailia. Omissa tuotannoissa esitysten jälkeen voi jättää postit-lapuilla palautetta, kyllä. Semmoinen välittömän palautteen kerääminen on kyllä tosi hyvä käytäntö, koska silloin se on niin kuin tuoreimmassa muistissa. Olemme käyttäneet saavutettavuuden kokemusasiantuntijoita toiminnan kehittämisessä. Keräämme asiakaspalautetta ensisijaisesti kävijäkyselyin, kyllä vaan. Tärkeähän sen niin kuin asiakaspalautteen kerääminen on siis ihan jo tapahtuman olemassaolon kannalta. Saadaan sitä niin kuin asiakasymmärrystä ja saadaan tehtyä siitä palautteen keräämisestä tämmöistä niin kuin dialogista, niin siitä välittyy sellainen tunne, että on aitoa kiinnostusta sitä asiakasta kohtaan, sen asiakkaan ajatuksia ja mielipiteitä kohtaan, niin kyllähän sellainen houkuttelee asiakasta tulemaan uudestaan tai aivan uutta asiakasta lähtemään kokeilemaan jotakin uutta. Yes, ja sieltä oli Miralta vielä tullut hyvä, että osa ei osaa sanoa heti mitään yleensä esityksestä, ei niinkään järjestäjälle, mutta jättää sitten myöhemmin palautetta verkkolomakkeen kautta. Kyllä, voisi sanoa melkein, että siitä välittömästä palautteesta ja sitten myöhemmin verkkolomakkeella kerätystä, niin sieltä tulee pikkusen erilaisia juttuja. Meidän hankkeessa on tosi tärkeä rooli talkoolaisilla ja työpajalaisilla. Heille olemme juuri tekemässä Google Forms-kyselyä. Kyllä, nyt meillä alkaa aika olla vähissä ja Minea taisi laittaakin sinne juuri palautelomakkeeseen linkin, eli tästäkin tilaisuudesta kaipaamme tietenkin palautetta. Ja olemme kiitollisia, jos sitä laitatte. Ja minä kiitän nyt kaikkia lämpimästi siitä, että tulitte kuuntelemaan webinaarin ja toivottavasti se oli teistä hyvä ja hyödyllinen ja hauska. Kiitos Minnalle ja kiitos teille osallistujille kerron sen verran hankkeesta, eli meillähän hanke jatkuu nyt tämmöisessä pilottivaiheella, jossa sitten hankkeessa mukana oleville tapahtumille lähdetään niin kuin käytännön tasolla kehittämään saavutettavuutta ja varmasti myös ensi vuonna kerrotaan meidän näistä konkreettisista tästä kehittämistyöstä. Lähetään teille sitten, jotka olette siihen viestintään antaneet luvan, niin lähetään sitten hoksautusta, kun taas tällaisia webinaareja vaikka järjestetään. Ja aina saa olla yhteydessä, jos tulee jotain kysyttävää tai ajatuksia.